Kotimaisena toimijana me ollaan haluttu kohdentaa meidän lahjoitusvarat tänne lähelle ja erityisesti nuorten syrjäytymisen ehkäisy on ollut meille tärkeä asia. Ja tämä on ollut erityinen syy, minkä takia me ollaan kohdennettu meidän lahjoitusvarat jo useampana vuonna Pelastakaa lapset ry:lle. Keräykseen osallistuminen tuo meille tietysti hyvää mieltä, mutta kyllähän se osaltaan kertoo myöskin siitä, että Digi- ja työnantajana on välittävä organisaatio. Ja meidän ihmisille on tärkeää olla mukana tällaisissa asioissa ja olla rakentamassa parempaa yhteiskuntaa. Me saatiin vastineeksi kätevä viestintäpaketti, jonka avulla oli todella helppo kertoa siitä, että mihin meidän lahjoitusvarat ollaan kohdennettu ja mitä niillä ihan konkreettisesti tehdään. Siinä tuli mukana bannerit ja kaikki ja niitä oli helppo ja kätevä käyttää. Kohdentamalla lahjoitusvarat nuorille me ajatellaan niin, että silloin me ollaan pitkäjänteisesti rakentamassa tosiaan tätä parempaa yhteiskuntaa.